No niin, VHS Finlandista taas morjesta. Joo, mulla on ääni vähän maassa, niin olin tuossa maanantai ja tiistain, olin tuolla pelikonferenssissa tuolla Helsingissä Pocket Gamer Connectsissa ja sain sit vähän vilua siinä, ja nyt mä oon sairas lomalla ja mulla on tässä vähän teetä ja mä ajattelin nyt sitten rentoutua käymällä läpi paria saapunutta VHS-pakettia. Eli aletaanpas kuulkaa hyvä herrasväki unboxaamaan sitten jo. Ensimmäinen package. Joo. Voi, noni. Jumalauta. Heti tissiä ruutuun niin kun. Nyt lyödään ne heti siihen lollot kuviin. Eli Emmanuelle siis vai Emmanuelle, Black Emmanuelle. Okei, tää ei osaa päättää, onko tää nyt Emmanuelle vai Emmanuelle. No ilmeisesti suomalainen kannentekijä on sitä mieltä, että tää on Emmanuelle, mutta mä veikkaan, että tää on näitä Jess Frankon tai jonkun muun vedätyksiä, eli siis Emmanuelle. Mutta joo, hei, New Movie Video Production esittää ja en tiedä. Varmaankin todennäköisesti leikattua matskua taas. Ja englanninkielinen nimi on Black Emmanuelle Number Two. Number Two. Joo. Mutta hieno kansi kyllä, niin kuin loistava kasetti. Niin, niillä on ollut kyllä aina hyviä julkaisuja. Vaikkakin paljon näitä Italian julkaisuja, vaikkakin on leikattuja, mutta niin kuin, niillä on selvästi ollut hyvä maku näistä niiden tuotannoissa kyllä. Ja ne näyttää hyllyltä hienoilta, kun on näitä valkoisia ja tolla. Yes, Black Emmanuelle. Oi. No niin, siinähän sitten on tämmönen heräteostos. Santeri Kinnunen ja Samuli Edelman jokseenkin nuorina. Romanomi Kivet laatu elokuvassa. Siis niin kun, nythän me puhutaan suomalaisen toimintaelokuvan uurtajasta. Voiko sanoa, että on edes olemassa tämmöistä genreä kuin suomalainen toiminta-elokuva, jos me mietitään niin kuin indieskenen ulkopuolelta? Mielestäni ei voi. Ja vittu, mä en suostu laskemaan mitään vareksia siihen. Ne on semmoisia tympeen paskoja rikoselokuvia. Ei ne ole toiminta-elokuvia. Niin kuin. Ainakin mitä mä oon ymmärtänyt. Vittu, mä en jaksa katsoa satana. Mutta joo, tässä on sentään rehtiä yritystä ja Spedevainaan tuottamahan tämä oli, Pertti Pasanen kyllä ja Aleksi Mäkelän eka leffa. Ymmärtääkseni Aleksi Mäkelä oli ehkä joku 22-vuotias, kun ne tätä teki ja Spede oli vähän silleen, että antoi rahaa ja menkääs pojat tekee leffaa ja sitten kun se näki tämän, niin oli vähän sitä mieltä, että niin kuin, ei jumala auta, mitä te olette mennyt tekemään, että tämä on huono ja siis niin kuin se, että menitte sitten Lappiinkin kuvaa. No, se on nyt tämmönen filmi. Siis tästä on miljoona vuotta aikaa, kun mä oon viimeisten katsonut. Ja kyllä mä siis haluan nähdä, että niin kuin, muistaakseni tosi perseistä, mutta niin kuin, joo, nostalgia on. Ja haluan sen kokea uudestaan. Ja tietysti VHS-nauhana. Onko sitä edes julkaistu DVD:nä? En mä tiedä. Heittäkää kommentteihin, jos tiedät. Ja sitten tämän paketin viimeinen leffa on Delirium. Siisti kansi, perhanan siisti kansi. Lihakirvestä kalloon ja pistoolilla munille. Saatana, se on Delirium. Peter Marisin ohjaama, eli mikä on ohjannut muun muassa laatuelokuvan Tuomittujen maa, minkä mä tässä vähän aikaa sitten arvostelin, tai siis esittelin näissä unboxing videoissa. Mun tietääkseni tää on tosi paljon leikattu tää, ja siis on, kyllähän tää aika rajulta näyttää. Mutta niin kun olen tätä pitkään katsonut huutonetistä, raaskisko. Mutta sitten oli Romanuminen kivet ja Emmanuelle number two, niin sitä ajattelin, että no otetaan nyt sitten joo. Delirium, kyllä upea kansi, tykkään tästä tosi paljon. Mitä siellä lukee? Explore the limits to which the human mind can stretch. Okei, no niin, let's explore that shit later. Kuolemaan tuomittu. No niin, ja seuraava paketti on sitten vuorossa. Täällä meillä on taas kolme elokuvaa. Ja siitä ensimmäinen, oi, Tanja Roberts suoraan tuosta A View to a Kill Bondista. Oi vittu, mikä kissa se on kyllä ollut silloin. Ja vittu,
Ui, Sheena. Eli tää on ilmeisesti joku tämmönen kevythenkinen, olisiko tää Indiana Jones tai tämmönen joku tämmönen seikkailuelokuva vihreän timanten metsästyksen tyyliin, joo. Sheena. En ole tainnut ikinä nähdä, mutta niin kuin, kyllä. John Killerminin ohjaama, eli se on sama, mikä on ton uuden King Kongin muun muassa tehnyt. Joo, Sheena, joo. Kyllä näyttää ihan hyvältä. En pistä pahakseni, että tommonenkin on tullut homma. Ja sitten, wow, kadonneet velhot. Oi. Tää oli mun Wanted-listassa. Ja siis niinku nyt on tätä Junomedian ehkä mun tietääkseni vähän harvinaisempaa osastoa. Tämähän on tämmönen, näyttää nuorisofantasia-elokuvalta. Näköjään tän Hector Oliveiran ohjaama, eli siis mikä on ohjannut muun muassa Junomedian julkaiseman Queen of the Naked Steel-elokuvan. Pimeyden voimat hallitsevat kuningaskuntaa. Nuori prinssi Simon ottaa haasteen vastaan apunaan taikasormus ja urhea soturi. Ja taistelu on valmis alkamaan. Joo, mutta jes, mä oon tosi tyytyväinen siitä, että niinku viimeinkin mä voin jälleen kerran poistaa yhden tittelin mun Wanted-listalta. Käykää kattoon sieltä mun harvinaisten VHS-beta-laserdisklevyjen myyntipastalla mun lista, joka päivittyy alati, joka päivä. Nää mä sain vaihtokaupalla nää kelat tällä kertaa, vaikka nää olikin huudosta osa, mutta sitten hei! Jumalationi vieköön, Tom Savinin elokuva, Muukalaisen silmät. Enkä tarkoita Tom Savinin ohjaama, vaan niin kuin Tom Savinin tekemät tehosteet. Tää taitaa olla sen ensin, siis niin kuin 80-luvun, olisiko tää Burning heti jälkimainingissa tehty nämä efektit. No tietysti mehän nyt puhutaan suomalaisesta Warner Home-videosta, ja kyllä ne ovat käsitelleet tätä vuokrakasettia siihen malliin, että Tom Savinin efektejä ei juurikaan nyt nähdä, mutta muistaakseni tämä oli yllättävän hyvä leffa, Eyes of a Stranger, Ken Wiederhornin ohjaama, joka on ohjannut muun muassa Return of the Living Dead 2 ja aivan mahtavan Shockwavesi. Joo. Miami pitää kauhun vallassa raaka joukko murhaaja. Tässä oli muistaakseni aika hyviä tappokohtauksia ja mielenkiintoista nähdä, mitä puuttuu tästä. Taas joskus pitäisi olla aikaa, että voisi vertailla. Löytyy poltettu DVD tästä. Mitä? Roger England, ei Robert Englund. No, joo. Mutta hei, tässä on niinku tosi hieno kansi. Tämä on tämmöinen nykytaidemainen kansi, tämmöisiä, niinku, miksikä sanotaan, kubistinen tai joku semmoinen. Mutta siisti hankinta, kyllä. Muukalaisen silmät, The Eyes of the Stranger. Ja mennäänkin sitten viimeiseen pakettiin. Tässä on vähän enemmänkin kamaa, ja tää oli vaihtokauppapaketti. Ja jälleen kerran mä pääsen kummaamaan monta titteliä, wanted listat. Star Pilot, vittu tää on makee. Mulla oli tästä jo kopio, oli hallinsa, mutta nyt otin vaihdasta tällä niin kuin kotelon kanssa, koska tää oli kuulemma niin huonossa kunnossa, että ei pyöri, mutta niin kuin anyways, mulla on tästä jo digitaalinen kopio, siis ihan samasta kasetista, niin nythän mulla onkin sitten kotelot hyllyssä, että mä voin fiilistellä sitten tätäkin leffaa. Siis kyseessähän on niin kuin todella pienen budjetin tämmönen italialainen rip-off, joka on julkaistu sitten niin kuin Star Warsin jälkimainingeissa. En yhtäkkiä nyt osaa sitten tästä sen enempää kertoa, koska en muista. Ilmeisesti se kertoo siitä, että ei nyt mikään älyttömän mielenpainuva leffa ollut, mutta italialaista skifiä ja siis niin kuin, muistaakseni 60-luvulta löytävät neuvostoliittolaisen avaruusaluksen, joka pilotti ovat kaksi valkoista ohutta luurankoa. Wow, siinä varmaan onkin. Mutta, hieno kasetti, ja siis toi on tosi harvinainen kasetti, ja jos jollain se on ehjässä kunnossa, niin olen iloinen, koska harvoin markkinoilla näkee. Joo, ja sitten paketti jatkuu. The Great Hero, eli
Frekvensia video GTAB, julkaisu Great Hero, suuri sankari, vauhdikas kungfu-filmi, jonka tapahtumat sijoittuvat toisen maailmansodan aikaisen Kiinan. Partisaanit sekä miehet että naiset taistelevat aseistettuja japanilaisia vastaan vain kungfuuta käyttäen. Loistava premissi. Oi, oi, oi. Ja hei, tämäkin oli sama julkaisen, siis, eli siis Frekvensia GTA video kuin Star Bilot. Mullahan löytyy aika montakin näitä Frekvensia julkaisemia kungfu-keloja. Ja siis sehän oli varmaan siihen aikaan, kun nämäkin on varmaan julkaistu joskus 82-83, niin ei tuommoisia kato leffoja, ei Suomessa elokuvateatterissa oikein näkynyt. Että siis sit kun videot vasta tuli, niin sun piti melkein ostaa videot, jos sä haluat nähdä karatekuvaa Suomessa 80-luvun alussa, niin se oli melkein ainoa mahdollisuus sulle, jos haluaa nähdä niin kuin kun tossu nousee. No totta kai siis, jos haluaisin nähdä tissiä, panoa ja semmoista, niin sittenkin sun piti hankkia videonauhuri. Eli siis käytännössä videonauhuri oli todella hyvä hankinta silloin. No ei mitään, ei horista, mennä eteenpäin. Oi, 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 Rambo First Blood 2, aivan mahtavaa. Ei ihminen, ei laki, ei sota voi häntä pysäyttää. Kuulosti vähän runalta tämän laulun sanoilta. Videoversio 1.32, eli siis tätäkö on sen verta leikattu? Mä vähän veikkaisin. Joo, tai siis aika 1.34. Tästä on varmaan pari minuuttia, kuule, saksastu sitten. Tai no ei vittu, ei. Mun mielestä Rambo 2 on lyhyempi elokuva kuin tota noin niin 92. No en mä tiedä. No anyways, vihdoinkin mä pystyn ratkaisemaan tämän mysteerin, että onko näillä kahdella kasetilla jotain eroa. Enkä puhu nyt Uno Epsaniassa, vaan Rambo First Blood 2. Eli mulla löytyy nyt kummakin nämä fix-julkaisut siitä. Rambo First Blood Part 2 oli tota noin niin, julkaistu myös myyntikasetti, ellei kaksikin, niin kuin sitten 90-luvulla ja 2000-luvullakin vielä. Ja sitten on DVD julkaistu ja Blu-ray. Mutta niin kuin vuokralla tätä sai kahtena eri versioina, ja ymmärtääkseni nämä poikkeavat toisistaan sensuroitensa puolesta. Mä epäilen, että tässä on samat leikkaukset kuin teatteriversiossa, ja teatteriversiosta puuttuu ilmeisesti tätä sähköhetekkakidutusta. Mutta palaamme ehkä asiaan myöhemmin jossain vaiheessa. Joo, sitten oli vielä muutama kela. Jumalaude, oli. Tämä pois listalta, kauhun riivaamat, eli The One and Original, Sam Raimis, The Evil Dead, kauhun riivaamat. Siinä se nyt on, vitusti leikattu Suomi-video, ja se on oikein saanut K16 lätkäkin. No en ihmettele yhtään, koska siis mitään ei näy, eli tätä on varmaan 15 minuuttia. Legendan mukaan Renny Harlin itse leikellyt sitten, niin kuin. Joo. Eli siis kaikki tota noin, niin kaikki veriset kohtaukset puuttuvat, mutta niin kuin, mitä mä oon kuullut, että niin kuin, jotkut silti sanoo, että tämä on silti vielä yllättävän katseltavissa oleva versio siitä, mutta niin kuin, joo, varmasti niin kuin uniikki versio maailmassa, versio Gore Splatter -elokuvasta, mistä puuttuu kaikki Gore Splatter, joo. Hieno kasetti, kauhun riivaamat. Kyllä. Ja se oli tosiaan mun Wanted-listalla, mutta niin kuin, we can scream it off now. Muutama vielä, koittakaa jaksaa. Ai ai oi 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 oi, Viidakon tappojat! Tää on näitä mun rakastamia home-videojulkaisuja, eli karatekuvaa 70-luvulta Indonesiasta, tien mistä kummallisesta maailman kolkasta. Alkuperäinen nimi The Killer Elephants. Joo. Eli tää on tää jonkin sortin karate sotakuva, jossa niin kun joukko äijä tota noin niin on viidakossa, ja ilmeisesti joku törmää sitten elefantin elimeenkin jossain vaiheessa. Kohtaus, minkä näkemistä odotan hyvin hyvin paljon. Hänen kostonsa on väkivaltainen, armoton ja nopea. Eli multahan löytyy nyt tuota hyllystä, on Viidakon tappajat, ja sitten oli toi Kaikki likoon sekä Kung Fuun kosto. Vielä puuttuu erittäin lyhyt ja Kung Fu. Ja oli siellä pari muutakin julkaisua, mutta mä en muista, niistä ei tain olla mikään tätä sektoria enää. Mutta niin kun, jos jollain on toi erittäin lyhyt, niin
antakaa tai myykää mulle ehdottomasti, mä kuse hunajaa ja vittu ikuisesti olen kiitollisuuden ja annan persettä vaikka sitten tota noin, jos semmonen löytyy, joo, homevideo, siitä minä pidän. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on kyllä Gortuhon tähti. Sori Karo, nyt mä sain tän itselleni. Turha enää mulle leuhkia sitten. Siinä on Oliver Reed ja tota noin, niin hyvä skifi-filmi muistaakseni. Tää, mulla oli joskus tästä brittiläinen kasetti oli. Vai olikohan se jatko-osa, mutta jatko-osa ei mun tietääkseni ole ikinä julkaistu tota noin, niin Suomessa. Mutta tässähän on loistava Cannon Groupin julkaisu, Tuhon tähti Gore. Joo, eli tämmönen vähän Star Wars-tyyppinen ripoffi, vähän Masters of the Universe ja vähän semmoista. Eli joku äijä menee ajassa taaksepäin Gorin planeetalle, okei, joo. Joo, loistavaa. Tämäkin oli Wanted-listalla, mutta ei ole enää. Mikä hankinnat taas. Kyllä kelpaa meinaa. Tällä ei sairaslomalla fiilistellä tätä. Ja mulle tuli muuten Blu-rayna kaikki Star Trek The Original Seasonin, joka seasoni, niin nyt mä alan niitä pikkuhiljaa katsoa, mutta ajattelin kuvata tänne purkkiin sitten. Koska niin kun mulla on tossa toinen iso kasa, mikä täytyy kans käydä läpitte, mutta mä en oikeasti enää ehdi niitä käymään tässä yhdessä videossa läpi. Mä haluan jättää jotain niin kuin tulevaisuuteen, mutta heitetään pieni sneak preview, minkälainen kasa mulla tossa on sitten käymättä läpi. Kävi hakeen tossa viime viikolla ja vilkaistaanpa siitä. Joo, mutta sellaisia tällä kertaa, ja hei, tosiaan, niin jos teillä tämmöisiä herkkupalleroita lojuu nurkassa, millä ei ole mitään virkaa, niin ottakaa muhun yhteyttä, mä oon kiinnostunut niin joko lahjoituksena tai sitten mä ostan niitä. Niin kuin. Kyllä, tehdään joku hyvä diili, jos löytyy hyvää kammaa. Mutta palataan tohon myöhemmin sitten, ja tältä erää sitten, niin moro!